nyt sitten seuraavaksi tutkimuspäällikkö Anu Kastaneda THL:stä. Sä vähän kerrot varmaan omaa taustaaskin, mutta maahanmuuttajien mielenterveys ja syrjintä Suomessa, voiko sen ajankohtaisempaa aihetta nyt olla? Eipä taida. Ei voi. Joo. Joo, tervehdys mun puolestani vaan kaikille. Kiitos näistä aikaisemmista puheenvuoroista. Oli mahtavaa kuulla tällaisia näkökulmia. Tämä tietysti tuo niin kuin tämä minun osuuteni vähän erilaista tämmöistä temaattista näkökulmaa, mutta sitten myös niin kuin huomaan, että siinä mielessä erilaista sisällöllistä näkökulmaa, että tämä on niin kuin tämmöinen niin kuin tutkijan näköinen esitys, eikä välttämättä niin kuin sen kaikessa niin kuin parhaimmassa merkityksessä. Eli täällä on varmaan paljon niin kuin käppyröitä ja niin kuin sen kaltaista tietoa, joka niin kuin voi olla vähän tylsistyttävämpää, mutta että toivottavasti poimitte sieltä niin kuin jyvät akanoista ja tietenkin niin kuin sitten tätä teemme niin kuin taataksemme parasta mahdollista tietoa kaiken päätöksenteon pohjaksi. Ja eikö niin, että nämähän sitten täydentävät parhaalla mahdollisella tavalla toisiaan. Tosiaan Anu Kastaneda on siis mun nimeni edustan THL ja tämmöistä niin sanottua monikulttuurisen hyvinvoinnin tiimiä täällä. Meillä on tässä THL:n tuoreessa organisaatiouudistuksessa muodostettu tämmöinen hieno tiimi tämmöisen monikulttuurisen hyvinvoinnin osa-alueelle sillä tavoin, että me siellä niin kuin vastaillaan vähän kaikenlaisista terveyteen ja hyvinvointiin liittyvistä asioista, jotka sitten liittyy jotenkin myös etnisiin vähemmistöihin. Ja sen takia se niin kuin on kauhean semmoista laaja-alasta, mitä me siellä niin kuin hoosaillaan, että se ei ole pelkästään siis mielenterveyteen liittyvää, mutta siis myös hyvin paljon sitäkin. Ja itse mun siis oma tausta on, mä oon siis tämmöinen niin kuin psykologin kautta terapeutin ja valtiotieteilijän tämmöinen sekamelska, että ne on niin kuin ne, mistä mä eniten ehkä katselen maailmaa. Sitten se tietysti tuo sitä niin kuin erityistä mielenkiintoa tähän mielenterveysteemaan, myös niin kuin etnisiä vähemmistöjä koskien. Mä ajattelen pari slaidia ottaa tähän alkuun ihan yleisesti ottaen niin kuin tästä kohdeporukasta, josta tässä nyt puhumme. Eli tämä on nyt niin kuin ihan tämmöistä yleistietoa varmaan tuttua monelle, mutta ihan muutamalla lauseella, eli about 5% meidän väestöstä on maahanmuuttaja tai ulkomaalaistaustasta, tällä hetkellä vähän tietysti määritelmästä riippuen plus miinus jotakin, isoimmat keskittymät, isoimmat kaupungit ja erityisesti pääkaupunkiseutu, eli 10% täällä ajatellaan olevan. Suomi on tietysti siis sellainen maa, että maahanmuuttajaväestön niin kuin määrän lisääntyminen on niin kuin ikään kuin tuoretta ja nopeata verrattuna vaikka muihin pohjoismaihin, mikä sitten tarkoittaa sitä, että kohtailemme nyt niin kuin paljon sellaisia asioita, mitä vaikka muissa Pohjoismaissa tai Keski-Euroopassa tai muualla ollaan jo niin kuin kohtailtu aikaisemmin. Ja tosiaan suurimmat ryhmät on siis niin kuin Venäjä kautta entinen Neuvostoliitto, ehkä semmoinen 60 000 henkeä, sitten on Viroa ja Ruotsia, jotain 30 000 henkeä, sitten on näitä Somalia, Irak, Kiina ja niin edespäin. On niin kuin ollut joskus varmaan viime vuoden lopulla jotain semmoista 10 000 hengen luokkaa per näistä maaryhmistä, mutta nyt tietysti tämän uusimman aallon kautta sitten tiettyjen maaryhmien nämä määrät on hirveän paljon kasvanut. Otin nyt muutaman ihan tuoreen tilaston tästä tilanteesta tällä hetkellä, eli marraskuun loppuun mennessä siis noin 30 000 turvapaikanhakijaa on saapunut Suomeen, eli se noin 10-kertainen määrä aikaisempiin viime vuosiin nähden. Ja tosiaan Irak, Afganistan, Somalia on tuommoiset niin kuin suurimmat ryhmät, mutta sielläkin siis selkeä enemmistö irakilaisia, eli 20 000 suurin piirtein näistä 30 000. Mutta et ikään kuin huomataan, että okei, Somaliaa lukuun ottamatta niin kuin tämmöinen hyvin niin kuin lähi-itäpainotteinen tämä nyt tämä tulijoiden määrä. No sitten otin tuohon ylös vielä ton niin kuin yksin tulleiden alaikäisten määrän, joka siis tosiaan on myös tuommoinen yli 10-kertainen tällä hetkellä aikaisempiin vuosiin nähden, ja siellä näitä samoja maaryhmiä.
No, tässä mun esityksessä on valinnut parin eri tutkimushankkeemme muutamia tuloksia esiteltäväksi. Tämä on niinku tämmöinen ihan pintaraapasu näistä mielenterveysnäkökulmista siihen, mitä me ollaan tässä muutaman viime vuoden aikana täällä tehty. Ja niistä ensimmäinen on tämmöinen niin sanottu maahanmuuttajien terveys- ja hyvinvointitutkimus, eli niin sanottu maamututkimus, joka siis vuonna 2012 valmistui ja mistä niin kuin semmoinen isompi tulosraportointi tapahtui silloin. Se oli siis tämmöinen siis väestöpohjainen haastattelu- ja terveystarkastustutkimus, jossa oli 3000 henkeä näistä kolmesta maahanmuuttajaryhmästä, eli venäläisistä, somalialaisista ja Irakin ja Iranin kurdeista. Oli sit satunnaisesti valittu näihin otoksiin tosiaan sit semmoinen vähän reilu 60% oli tämä osallistumisprosentti tähän tutkimukseen, eli ihan hyvä. Ja siinä oli siis Terveys 2011 tutkimus, joka kerättiin samaan aikaan samoista kaupungeista samoilla menetelmillä, niin toimii sit tässä niinku ikään kuin tämmöisenä koko Suomen verrokkiryhmänä. Eli sikäli niin kuin tuottaa niin kuin täysin samaa tietoa täysin samoilta ajanhetkiltä ja muilta. Ja tässä on myös jotakin rekisteritietoja on yhdistetty tähän aineistoon. Ja tosiaan olen valinnut nyt muutaman tämmöisen käppyrän näytettäväksi tähän. Mä katsoin, että löydäkö mä täältä tuommoista pointteria vielä. Onko tämä se? Ehkä, joo. Elikkä tässä on siis... Tässä maamututkimuksessa siis kysyttiin tämmöisellä Hopkinsin checklistillä, jos se on, voi olla joillekulle tuttu. Se oli siis 25 masennus, ahdistuneisuus, oire, itemiä, joihin vastaamalla sitten muodostettiin tämä tämmöinen kyllä, ei, että onko niin kuin kliinisesti niin kuin merkittäviksi katsottavaa tämmöistä masennusahdistuneisuusoireilua. Ja tässä käppyrässä on siis heidän osuudet, joilla tämmöinen havaittiin ikään kuin näitä oireita. Ja tässä on siis tosiaan aina näissä kaikissa käppyrissä on nämä, ensinnäkin nämä ryhmät erikseen, ja sen lisäksi on niin kuin miehet ja naiset erikseen. Ja tässä nyt ensin voidaan niin kuin havaita, mikä on tämä koko väestön osalta oleva lukumäärä, ehkä semmoinen 10% suurin piirtein, ei eroa niin kuin merkittävää sukupuolten välillä, mikä on ehkä semmoinen, voi ajatella, että se on niin kuin ihan jotenkin aika luontevan tuntunen löydös. Täällä on venäläistaustaisilla miehillä on saman suurusta löydöstä. Tässä on niin kuin, jokseenkin saman suurusta löydöstä, on myös somalialaistaustaisilla, mutta sitten täällä nousee venäläistaustaiset naiset, joista siis noin 25% kokee näitä ajankohtaisia masennusahdistuneisuusoireita saman verran näillä kurditaustaisilla miehillä ja 50% kurditaustaisista naisista. Eli aika niin kuin huikea ero näiden väestöryhmien välillä. No ehkä tässä kohdassa mä voin siis vielä mainita, että tosiaan nämä tässä tutkitut, niin oli niin kuin se heidän keskimääräinen Suomessa oloaikansa oli kuitenkin siis 10 vuotta. Eli tässä ei myöskään ollut niin kuin erityisesti semmoinen joukko, joka olisi vaikka kovin tuoreesti tullut Suomeen, mutta 10 vuoden kumminkin puolin tasaisesti jakautui. Ja kaikki oli ollut siis maassa vähintään vuoden ajan, että se oli niin kuin yhtenä inkluusiokriteerinäkin tässä. No sitten seuraava käppyrä osoittaa heidän osuuttaan, että kun tässä haastattelussa sitten kysyttiin niin kuin tämmöisiä ikään kuin konkreettisia järkyttäviä tapahtumia, onko elänyt sodan keskellä, onko tullut kidutetuksi, onko tullut raiskatuksi, onko kohdannut jotakin muuta tämmöistä vakavaa fyysistä vahingontekoa tai nähnyt jonkun toisen ihmisen kuoleman tai vastaavaa, oli 8 tämmöistä itemiä, johon jokaiseen vastattiin kyllä tai ei. Ja tähän käppyrään olen nyt ottanut esille heidän osuuden, jotka mihin tahansa näistä kysymyksistä vastaa, että kyllä entisessä kotimaassani on tapahtunut jotakin semmoista. Nyt täällä on häväyksen vuoksi tämä Suomi-ryhmä, tuolla sitä ei ole Suomi-ryhmältä kysytty lainkaan, mutta en vaan saanut tästä kuvasta sitä nyt poistettua, niin sen takia se hämää siellä, mutta siis huomataan, että venäläistaustaisilla semmoinen 20% vähän reilu raportoi jonkin tällaisen niin sanotun järkyttävän tapahtuman. Somalialaistaustaisista miehistä 40%, naisista semmoinen lähentelee 70%, kurditaustaisista puolestaan tuommoinen 70-80% kummastakin sukupuolesta.
Tuossa vähän ehkä hämäävästi, me ollaan tälleen mutkat suorikin sanottu, että traumakokemus on traumakokemus, näitä sanotaan traumakokemukset, ei tietenkään tarkoita sitä, että kaikki nämä ihmiset niin kuin, olisi niin kuin samassa määrin traumatisoituneita, eli puhutaan niin kuin järkyttävistä tapahtumista, mutta semmoisia kuitenkin niin kuin graaviudeltaan, mitä me nyt voidaan ehkä ajatella, että niillä voi olla jotenkin tekemistä sen kanssa, että tota, ihmisen niin kuin, että se näkyy ihmisen psyykkeessä myös jollakin tapaa. Nyt tietysti se, mikä on merkityksellistä, että nyt kun niin kuin näitä kahta aikaisempaa käppyrää katsoo, ja nimenomaan tietysti se on tämä niin kuin kurdiryhmä, josta täällä niin kuin se suurin huoli nousee, eli niin, muun muassa Irakista tulevat, ja kun vertaa sitä siis siihen, että miten suuri joukko näitä niin kuin tämän hetken turvapaikanhakijoita on nimenomaan Irakista tulevia, niin siinä tietysti tulee niin kuin, ikään kuin summattua mielessään näitä asioita yhteen, että mitä se oikein tarkoittaa. No, tässä oli vielä yksi kuva siitä, tässä haastattelussa siis heidän osuus, jotka raportoivat viimeisen vuoden aikana käyttäneensä jotakin terveyspalvelua jonkin mielenterveyssyyn vuoksi. Täällä on taas tämä niin kuin, ikään kuin koko väestön vertailukohta on täällä. Huomataan, että kuten oletettavaa on, niin naisilla on enemmän raportoituja hoitoja kuin mitä miehillä. Somalialaistaustaisilla puolestaan ei juuri nimeksikään, venäläistaustaisilla suurin piirtein saman verran, samoin kuin sit näillä kurditaustaisilla miehillä. Kurditaustaisilla naisilla nyt siis on sitten onneksi edes jonkin verran enemmän kuin heillä kerran sitä tarvettakin siihen tuntuu olevan enemmän, mutta kuitenkin sillä tavalla, että käppyrät on kuitenkin jokseenkin eri näköisiä kuin mitä sit on sen mukaan, että mitä voi arvioida, että mitä on sitä ajankohtaista tarvetta. No sitten tämä on meillä vielä julkaisematonta tietoa, mutta uskalsin sen ottaa tähän jo maininnaksi, tai siis pakottava tarve oli ottaa se tähän maininnaksi mukaan. Eli tässä oli vielä tämmöistä rekkaritietoa, eli me tähän Maamu-tutkimuksen haastatteluterveystarkastusaineistoon saatiin yhdistettyä paljon erilaisia rekisterejä, muun muassa siis Kelan rekisterit, ja sieltä sitten selvitettiin, että tietyn haarukan sisällä, kuinka moni on käyttänyt tätä joko Kelan tukemaa kuntouttavaa psykoterapiaa, tai sitten tässä suluissa on niin kuin yleisesti ottaa jotakin Kelan kuntoutuspalvelua. Ja tässä oli muuten siis, tässä aineistossa ei ollut pelkästään ne siihen haastatteluun osallistuneet, vaan koko se otos, joten me ei voida ajatella, että tämä tulos myöskään niin kuin ikään kuin heijastaa siitä, että kuka on osallistunut ja kuka ei, vaan tässä oli tosiaan se koko se satunnaisotos. Eli huomataan, että täällä niin kuin on tämän kaltaisia, 1,2% on näille niin kuin tämän kuntouttavan psykoterapian saaneita meidän koko väestössä. Jotakin kuntouttavaa Kelan palvelua 3%, ja sitten nämä kuntouttavan psykoterapian luvut näissä kolmessa ryhmässä niin on tosiaan 0%, 0% ja lähes 0%. Ja tietysti nyt herää semmoinen kysymys, että onkohan se nyt sitten tosiaankin niin, että tämä Kelan kuntouttava psykoterapia on vain niin sopimatonta näille maahanmuuttajille, että he eivät voisi sitä käyttää ja sen takia eivät tule ohjautuneeksi. Vai onko kenties niin, että tässä järjestelmässä on jotakin semmoista, mikä marginalisoi heitä sillä tavalla, että heitä ei tule ehkä ohjatuksi ja muuta, ja he eivät tule niin kuin sen kaltaisten palvelujen piiriin samassa määrin kuin mitä meidän koko väestö. Ja siis niinhän tietenkään maailmassa ei asiat saisi olla. No sitten otin, kun tässä oli vielä tämä syrjäytymisteema, niin halusin ottaa yhden tämmöisen käppyrän esille, jossa kuvataan siis sitä, että kuinka monet tässä aineistossa kertoo sitä, että heidän täytyy jotakin paikkoja vältellä sen takia, niin kuin, tai ajattelevat sen niin kuin johtuvan omasta ulkomaalaistaustastaan, ja huomataan, että täällä on, niin kuin ehkä olettaa saattaakin, niin tosiaan, koska jos ajatellaan näitä tämmöisiä sosiaalipsykologisia teorioita, niin se tietysti menee niin kuin tälleen ulkoisen erilaisuuden ja muun kautta, niin täällä sitten näissä kahdessa muussa ryhmässä, jossa ulkoinen erilaisuus on selkeästi suurempaa kuin mitä venäläistaustaisilla, niin se on myös tämä paikkojen välttelyä
välttelyyn joutuvat on enemmän edustettuna kuin sitten saman meidän kanssa enemmän samannäköiset, eli venäläistaustaiset, mutta onneksi nämä prosentit ei ole nyt sitten tätä isompia. Joo, nyt mä joudun vähän hahmottaa, että missäkään täällä on kello, että mä tiedän, aluksi joku... Kiitos. Joo, hyvä. Jes. No no sitten mä pompsahdan seuraavaksi niin tämän meidän toisen hankkeen esittelyyn. Tämä on hivenen tuoreempi hanke, niin sanottu ulkomaista syntyperää olevien työ- ja hyvinvointitutkimus, eli UTH-tutkimus. Ja tässä on niin sama idea muuten, että tämä on siis myös väestöpohjainen tutkimus, mutta erona siis se, että tämä ei käsittele ainoastaan muutamaa maahanmuuttajaryhmää tai muutamaa kuntaa, vaan tämä on koko Suomen alueelta niin kuin satunnaisotos heistä, jotka ovat ulkomaalaistaustaisia. Ja tässä on myös ollut vertailujoukkona koko Suomen väestö samoilla mittareilla mitattuna, vaikkakin niin, että heillä on ollut tämä niin kuin kyselylomakkeena eikä haastatteluna, joten pieniä metodisia eroja, jotka saattaa heijastua jotenkin tuloksiin, mutta kuitenkin vähintään jokseenkin verrattavissa olevia tuloksia. No, tässä oli eri mittari käytössä, eli ei ollut tämä Hopkinsin checklisti, vaan tässä oli tämmöinen, mikä siis viidestä eri itemistä koostui. Siinä oli siis tämmöisiä, niin kuin tunnenko oloni tyyneksi, onnelliseksi, hermostuneeksi, mielialan matalaksi ja niin edespäin. Ja niistä koottu tämmöinen summamuuttuja, joka sitten niin kuin tiettyjen katoffien mukaisesti myös tuli niin kuin määritellyksi se, että onko tällä henkilöllä tämmöistä niin sanottua psyykkistä kuormittuneisuutta vai ei. No nyt täällä mä taas vähän ensin avustan näiden slaidien luvussa, eli sinne, täällä on ensin nämä kaikki, koko tämä porukka, koko niin kuin ikään kuin tämä Suomen ulkomaalaistaustaisesta väestöstä, niin kuin, tavallaan vähän niin kuin niiden väestöryhmien koon ja muun mukaan muodostettu tämmöisiä alaluokkia. Sitten sen lisäksi täällä on niin kuin ikään kuin he kaikki yhteensä, eli kaikki nämä tässä on yhteensä tässä palkissa. Ja sitten sen lisäksi täällä on sitten tämä koko Suomen väestö. Eli nyt huomataan, että täällä on koko Suomen väestö on tässä niin kuin 10-15 prosentin hujakoilla. Ulkomaalaistaustaiset yhteensä siis kokonaisryhmänä, niin heillä niin kuin näyttäisi siltä, että esimerkiksi tässä miesten osalta niin oireita olisi jopa vähemmän. Mutta sitten täällä on niin kuin suuria näitä joitakin ryhmäkohtaisia eroja. Jälleen kerran tämä on tässä määritelty tämmöiseksi niin sanotuksi Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-ryhmäksi, johon sitten siis tosiaan kaikki nämä Irakit ja vastaavat nyt sitä asettuu. Ja siellä huomataankin huomattavasti näitä niin kuin suurempia prevalenssilukemia kuin sitten mitä meidän koko väestössä tai näissä ulkomaalaistaustaisissa kaiken kaikkiaan. Eli tosiaan saman niin kuin suuntaista löydöstä kuin mitä tuossa aikaisemmin. No sitten tässä oli se sama kysymys näistä niin sanotuista järkyttävistä tapahtumista, mutta niitä kysyttiin tässä settingissä pelkästään pakolaistaustaisilta, joita siis tietysti suuri osa esimerkiksi tässä Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-ryhmässä on, niin siellä siis tosiaan 74 prosenttia heistäkin raportoi jotakin näitä järkyttäviä tapahtumia, ja yleisempiä oli tosiaan sota, väkivaltaisen kuoleman tai loukkaantumisen näkeminen ja vakava fyysinen vahingonteko, siis näistä kaikista. Mutta sitten tosiaan, no joo, ehkä mä vielä niin kuin pompsahdan hetkeksi taas sitten tähän maamututkimukseen, eli siihen, mistä ekaksi niitä tuloksia oli ne ensimmäiset slaidit, niin siellä esimerkiksi nyt vaikka näistä kurditaustaisista miehistä, joilla hyvin paljon näitä järkyttäviä tapahtumia entisessä kotimaassaan oli, niin heistä esimerkiksi kidutusta kokeneita oli joka kolmannes, eli tietyllä tavalla varsin niin kuin tämmöistä niin kuin varsin graaveja tapahtumia varsin paljon. No sitten tässä on muutama slaidi vielä. Tässä on siis itsensä yksinäiseksi kokevat. Jälleen kerran haastattelussa on ollut kysymys, jossa vaan siis, oliko se nyt 5-portaisella asteikolla, arvioitiin sitä omaa yksinäisyyden kokemuksen yleisyyttä. Ja huomataan, että koko väestössä ja ulkomaalaistaustassa sinänsä nämä on hyvin samantyyppisissä lukemissa, mutta jälleen kerran täällä on tiettyjä ryhmiä, jotka täällä niin kuin pompsahtaa selvästi esiin, eli jälleen kerran erityisesti nuo kurditaustaiset. Mut
Mutta sitten, jotta maailma ei näyttäisi ihan niin synkältä, niin päätin valita myös tällaisen slaidin tähän mukaan. Eli tässä on heidän osuudet, jotka tässä haastattelussa raportoivat luottavansa toisiin ihmisiin edes niin kuin, jokseenkin paljon. Ja huomataan, että meillä täällä voi meitä. Meillä täällä kyllä tätä luottamuspulaa on hivenen enemmän kuin mitä tässä niin kuin missä tahansa muussa näissä ulkomaalaistaustaisissa ryhmissä. Tästä oli niin kuin useita kysymyksiä, että luottaako poliisiin tai oikeuslaitokseen tai sosiaalijärjestelmään tai muuhun, ja ne oli siis järjestäen ihan samansuuntaisia tuloksia. Tässä otin nyt muun muassa julkiseen terveydenhuoltoon luottavat, niin tosiaankin tämä niin kuin ikään kuin jakaumat on täällä jokseenkin samannäköiset. Elikkä sitten voi tietysti miettiä se, että onko se niin, että toiset on vaan rehellisiä ja toiset ei, vai onko se oikeasti niin, että tämmöisiä tietynlaisia luottamuksen elementtejä on olemassa, jotka tietenkin on, niin kuin, on tässä asetelmassa hirveän suurena vahvuutena. Itse jotenkin haluan luottaa tähän jälkimmäiseen. No sitten tässä on myös tästä, niin kuin, tästä syrjintään liittyvästä, eli heidän osuudet, jotka niin kuin, kertovat kokeneensa tämmöistä epäasiallista kohtelua vieraiden ihmisten toimesta julkisella paikalla viimeisen vuoden aikana. No tämä on syrjintäkysymys, sitä ei tässä niin kuin koko maan kyselyssä ole ollut mukana ollenkaan, joten se sen takia puuttuu täältä, mutta huomataan jälleen kerran, että siellä on tämmöisiä isoja niin kuin ryhmäkohtaisia eroja, jotka varmastikin niin kuin nimenomaan tähän tämmöiseen ulkoiseen erilaisuuteen ja erilaisiin stigmoihin ja muihin liittyy. No sitten haluaisin lyhyesti vielä mainita ennen kuin otetaan kommentteja, niin tämmöisestä niin sanotusta Paloma-hankkeesta, pakolaisten mielenterveystoimien valtakunnallinen kehittämishanke, johon olemme hakeneet rahoitusta nyt kuluneen syksyn aikana, ja ehkä en ole niin kuin liian taikauskoinen voidakseni sanoa, että näyttää hyvältä se rahoituksen saaminen. Eli se ei ole täysin varmaa vielä, mutta olisin kovin yllättynyt, jos tämä ei toteutuisi. Eli tämä on sellainen hanke, joka lähtee nyt ensi vuoden alusta liikkeelle ja jossa on tarkoitus nimenomaan valtakunnallisesti kartoittaa pakolaisten ja muiden kolmansista maista tulevien niin kuin mielenterveystoimien tämmöisiä ongelmakohtia ja niin edespäin, niin kuin hyviä malleja ja ikään kuin kehittää niitä toimintamalleja eri niin kuin, tavallaan palvelujärjestelmän tasoille. Ja sitten sen jälkeen niin kuin jalkauttaa sitä, että tämä on tämmöinen 3-vuotinen hanke. Että, ja tässä on siis paljon yhteistyökumppaneita, sairaanhoitopiirejä ja kaupunkeja ja järjestömaailmaa ja niin edespäin, että on sillä tavalla ihan iso juttu, että toivon suopeaa vastaanottoa, kun rantaudumme teidän nurkillenne. Mutta joo, olisiko meillä nyt sitten ehkä pari minuuttia aikaa keskustelulle? No niin, oikein ajankohtainen juttu. Ja täällä on heti 2 kättä pystyssä. Mikael aloittaa. Nyt miehet ensin. Hei, tuohon Palomaan liittyen, niin oletteko tuumanneet siihen kokemusosaamisen liittämistä? Ja jos niin, miten? Yes, oikein hyvä. Loistava kysymys, ja kyllä olemme. Ja siinä on, meillä on itse asiassa Suomen mielenterveysseura on siinä yhtenä olennaisena osatoteuttajana, ja nimenomaan heillä on siis yksi täyspäiväinen henkilö pelkästään niin kuin siis toimimaan tähän kyseiseen hankkeeseen, ja hänen tehtäväkentälleen nimenomaan kuuluu se, että hän ottaa huomioon paitsi järjestömaailmaa, niin myös niin kuin, kokemusasiantuntijoita, ja se nimenomaan on mukana siinä kehittämistyössä. Ja se on itse asiassa näissä maahanmuuttajakuvioissa, niin se onkin aika mukavaa, että kokemusasiantuntijuus on siellä hirveän vahvasti niin kuin läsnä siinä toiminnassa, tai semmoinen kokemus meillä ainakin on meidän kokemuksessa. Joo, Päivi. Joo, kiitos. Osastohoidossa on käynyt useamman kerran niin, että siinä samalla osastolla on ollut maahanmuuttajia tai siis pakolaistaustaisia, joita on tutkittu ja hoidettu esimerkiksi kidutuksen tähden tai näiden suurten ongelmien tähden. Ja se suuri haaste on siinä saada tulkkeja. On hyvin, hyvin ongelmallista, jos meillä vallitsee tulkkikato, ja tietysti sitten myös niin kuin taloudellinen puoli asettaa sille
sille reunaehtoja, mutta jos se ihminen ei saa puhuttua omalla äidinkielellään sitä omaa asiansa, niin ihan kaikki niin kuin psyykkisten potilaiden kanssa työskentelevät ymmärtävät sen, että rivien välistä jää kertomatta aika paljon ja ymmärtämättä, tai sitten niin, että kun siinä pitäisi ymmärtää myöskin sitä kulttuuria, eikä vaan pelkästään kieltä. Ja on käynyt niin, että mä puhun ranskaa, ja useat on tullut sitten sellaisista maista, arabimaista, jossa puhutaan ranskaa toisena kielenä, niin mä olen joutunut sitten siihen tilanteeseen, että mä olen tulkannut hoitohenkilökunnalle ja sitten taas päinvastoin ihan sen takia, että ei ole ollut sitä tulkkia. En tiedä sitten kuinka paljon on mennyt väärin ja kuinka paljon ei, mutta että ne on tarttunut niin kuin hukkuva oljen korteen, että sano sinä nyt ja kerro näille tämä. Et se on, niin kuin, se on suuri ongelma ja siihen pitäisi nimenomaan julkisessa rahoituksessa niin ota kantaa ja huomiota hyvin terävästi, ja varsinkin nyt, kun meillä on tätä porukkaa niin paljon. Meille tuli 50 turvapaikanhakijaa juuri sille pienelle kylälle, jossa asuu, meitä on 400 asukasta siellä, ja käytiin sitten miehen kanssa moikkaamassa tätä porukkaa, niin aivan sama ilmiö, niin kuin tarttuu kiinni, ja sitten kuuntele mun tarina, kuuntele, että kuinka mä tulin tänne, ja ne kaikki vaikeat kokemukset niin kuin oksennetaan sen ensimmäisen ihmisen päälle, joka siihen sattuu tulemaan. Meillä tulee olemaan suuria haasteita, ja tämä on aivan loistava, että tähän on pakko saada rahoitus. Se on ihan kerta kaikkiaan käänteen tekevä nyt tämä. Mehän voidaan nyt päättää, että siihen tulee se rahoitus. Me päätetään. Joo. Onks vielä? Joo, siellä on yksi kommentti vielä, tai kysymys. Henna Haravuori, hei THL:stä. Jäin sitä trauma-asia pohtimaan, että miehillä toki varmaan niin kun on näitä sotakokemuksia, mutta mietin, että joka ainut kurdinainen, jota itse olen hoitanut, niin heillä on seksuaalinen ja kunniaväkivalta, raakakin sellainen itse asiassa, eikä sotatrauma. Eli tämä on tämmöinen aika, se on monella tavalla niin kun varmaan vielä enemmän tabu päästä niihin niin kun käsiksi. Joo. En tiedä, saanut varmaan tiedäkin, mutta sanonpahan nyt vielä, että Maahanmuuttovirastossa on huutava tarve, kysyntä mielenterveysasioiden koulutuksille. Et me oltiin THL:n pienellä porukalla, niin viime talvena niin pidettiin, olikohan niitä 3 päivää, siis päivän mittaisia koulutuksia, ihan mielenterveyteen liittyvistä perusasioista, vastaanottokeskuksen väelle ja sitten siellä pääkallopaikalla työskenteleville. Mä en tiedä, minkälaiset yhteydet sulla on sinne päin, mutta se on varmaan aika tärkeä yhteistyökumppani sitten jatkossa ainakin. Toimiks tää? Joo, ihan varmasti on. Ja itse asiassa, tai tässä tulee mieleen, että niin kuin yksi se, mikä tässä tämän Paloma-hankkeen tavallaan pointtina onkin tavallaan semmoinen ikään kuin ristiin, niin kuin ikään kuin kouluttaminen tai tiedon vaihtaminen niin, että toisaalta niin kuin näihin ikään kuin tähän, enemmän tähän kotoutumiseen liittyvien palvelujen heidän ammattilaisille tulisi enemmän niin kuin mielenterveysymmärrystä ja osaamista ja tunnistamista ja sen kaltaista, ja sitten taas toisaalta ikään kuin tälle mielenterveysammattilaisille tulisi sitten myös tämmöistä ikään kuin tämmöistä niin kuin kulttuuriseen kompetenssiin liittyvää. Semmoista bilateraalista, niin kuin ennen sanottiin. Juu, kyllä. Joo, erittäin paljon kiitoksia ja annetaan nyt oikein kunnon aplodit vielä Anulle. Mutta vielä yksi seremonie protocolaire. Täällä on pienet muistot teille luennoitsijoille. Tulkaapa tänne näin vielä. Tikusta asiaa. Äiville. Ja Ilari. Kyllä miehetkin vaan. Joo. Erittäin paljon kiitoksia. Meillä oli aika tiukka aikataulu, mutta pysyttiin siinä kutakuinkin. Ja nyt sitten vähän jalottelua.